No niin, se on ensimmäiset semifinaalit alkaa. Näin alkaa. Kardanin kuppi. Ensimmäiset semifinaaliin tässä 37. Kardanin kuussa. Kykkänen kärkipaikalle, sitä Hansa tulee siellä kakkospaikalla, nyt työntää pohjan Paavo siihen ahtaaseen väliin numerolla 55, pääsee kuitenkin jatkaa pohjauttaa, nyt osumoita pyörähtää, Kykkänen tulee yhä edelleen kärjessä, sen jälkeen tulee Kimmo Penttilä siinä kakkospaikalla, kolmantena tulee Hansa, eli se on 33 numerolla Aleksi Aholla, hänen perässään 300 Matti Koivisto, sitten tulee 163 numerolla Karhunen ja pohja Paavo tulee täällä tornin takana, hiukan on eskortista etupää pyörät sekaisin, näinköhän pääsee maaliin asti. Eli ykkönen A-han, kakkonen B-hän, kolmonen C-hän, nelonen D-hän ja viides sijoitus erään. Ensimmäinen rinki numerolla ja täynnä kykkönen numerolla mennään. Sitten meillä tulee täällä lippuja. 55 numero maalla pohja, mustavalkoinen lippu syy perään, ajo. Näin rupeaa olemaan reilu kierros matkaa maaliin. Täällä tullaan yhä edelleen Kykkäsen johdolla. Hyvältä näyttää Merikon kannalta. Kärki kolmikko on vähän karkuneella. Nyt siihen nousee jo haastaa 300 numerolla Koivisto. Nyt siellä lähtee Hansa koittaan. On ulkopaikalla, ei Aholla tallaa keskimmäiselle. Ottaa siitä kolmospaikan nätisti Penttilän perään. Käännetään vielä asfaltti oikeasta kohti pääsuoraa. Täältä tulee jo kohti ruutulippu, eli siitä lähtövoittoja A-finaaliin. Viikko Hykkänen B-finaaliin, 70 Kimmo Penttilä, D-finaaliin numerolla 300 Matti Koivisto. Ja sijoitus erään menee sieltä 163 numerolla Hannu Karhunen. Soikkeli lähtee ulkopuolelta ja pääsee ottamaan sieltä ykköspaikassa Hiina ja Hiina. Ja nyt lähtee sitten ulkopuolelle vielä hakemaan Soikkelista pohjitusta 5-4, eli Henri Pohtola. Ja sitten siellä pyörähdetään kolmosnelospaikalla ja koko kvartetti seisoo. Eli siellä on 4 kuljettaja, 2 irtautunut ja kärki vaihtuu. Paananen koittaa ja Paanasella yliohjautuu autoon ja nyt mennään ihan rintarinnan Pohtolan kanssa. Tuonne kumpiko ottaa ykköspaikan, kyllä sen ottaa Paananen. Edelleen näin kakkospaikalla on 54 Henri Pohtola. Sitten kolmospaikalla siellä on Soikkeli Joevorkki Hoffelilla. Soikkeli on vähän karistanut matkaa nelospaikalla. On Leppänen Saarella vitosena ja kutospaikalla on Vanne. Ja viimeinen puolikas jäljellä ei tuumaakaan, ei anna periksi tässä vaiheessa. Kakkospaikalla oleva kuljettaja. Ja kyllä se on Paanasella. Se on täysi työ tuo A-finaalipaikka. Nyt alkaa tulla pientä välimatkaa kakkospaikkaa Pohtolaan nähden. Ja Solla, alkaako Pohtola sitten varmistelemaan B-finaalipaikkaa ja pyörähtää Leppänen takakaarteessa. Menettää yhden sijoituksen. Se on jatkopaikka, mikä meni Leppäsellä, eli pyörähdykseen meni. Jatko nelospaikalla on. Ja vitospaikalla Saarella, sanotaan näin päin, A-finaaliin. Paananen Pertta finaaliin menee Pohtola. Seuraavaksi otetaan C-finaalisti, se on 25, Jossi Soikkeli. Daavid finaaliin, sinne menee Jan-Erik Vanne. Ja paikka ei aurinkoon, vaan sijoitus erään. Se on kilpailija 214, Samuli Saarella. Oli vähän otti osumia. Ja kilva on viitikolla jo edukseen. Kuvajaa näyden, ja nyt alkaa kuvajalla. Kuvajalla kohdistuu vaiheeseen. Niin, Korhonen nousee kakkoseksi kolmospaikalle Lehtonen. Ja nelospaikalle Armotta Martti Palk tulee. Ja nyt saa uudestaan juonesta kiinni. En tiedä mikä siellä 2-4 oli kuvajalla. Kuvajalla meinasi vauhti loppua ja nyt tekee kuvaja sen mikä on tehtävissä. Se on työ ja tuskan takana myöskin tuo nelospaikka. Ja kyllä siellä Armotta, siellä on Virtanen kutospaikalla, vitospaikalla Palkki. Ovat haistaneet tilaisuuden ja viitikko viimeinen mutka sen jälkeen.
kirjaillaan finaalipaikat ja A-finaaliin. Sinne menee Janne Janne Viitikko, C-finaaliin, Janne Korhonen, C-finaaliin, Lehtonen, C-finaaliin, Kula ja Jaakos painolla 4-4, Esa Ikonen kolmantena, muut 9 numeroa. Voittoja jatkaa D-finaali 165 numerolla Rantanen, niin ikään D-finaali jatkaa 163 numerolla Hannu Karhunen. Sijoitusherän kolmas, katsotaan hiukan on vehkeet väsynyt tässä taistossa. Sijoitusherän kolmas on 69 numerolla Leppänen. Katsotaan pääseekö Laakotti sitten maaliin asti. Se on Hiina ja Hiina, hän taitaa olla sitten neljäs. Sitten siellä nämä keskeyttäneet, eli 44 numerolla, no. Ikonen ja niin ikään. Välillä käy näin. Numerolla siellä Anne, jotain ongelmia, että Maksyli Lehtosella pääsee jatkaan. Eikä sieltä nousee Anne kärkipaikalle, valuu hiukan leveäksi. Soikkeli on siellä kakkospaikalla ainakin tässä kohtaa, hiukan tulee kontaktia. Nyt sieltä pyöritään kärjestä. Katsotaan, mihinkä tämä nyt oikein kehittyy. Hansa valuu ainakin siellä leveäksi, kärkeen taitaa tulla sieltä 39 numerolla Korhonen, hänen perässään 38 Puttonen, kolmospaikallaan Piatralla, sitten tulee 33 numerolla Ahola, Aholan perässä tulee Soikkeli. Tähän joutuu keskeyttämään 24 numerolla Kuvaja, jää tähän tornin taakse, hitaasti menee täällä perässä 29 numerolla Lehtonen, kyllä siitä pääsee itse asiassa Kuvajakin jatkaa matkaa. Täältä kärki tulee jo. Seppo Puttonen, Puttosen perässä tulee sitten Someron välejä, eli se on Jere Piekkala. Nyt täällä on keltaiset liput, eli tänne 56 numeroa joutuu keskeyttämään Vanne. Näin on keltaiset liput tässä takasuoralla, kökkö ohitettu, matka jatkuu. Kolmospaikalla on 33 numerolla Ahola, sitten tulee Jussi Soikkeli siinä neuvospaikalla. Soikkelin perässä tulee Piekkala. Täällä menee hitaasti, yksi kappale kalustoa joutuu keskeyttämään, taitaa kurvata sinne suoran päähän. Sitten tulee lippu ja 33 numero Aleksi Ahola, mustavalkoinen lippu syy päälle ajo. Kierros matkaa maaliin, kärki alkaa kolmospaikalla Soikkeli seurailee tilannetta nelospaikalla. Sitten täällä tulee Piekkala vitospaikalla, hiukan ongelmia laitteessa, taitaa olla renkaita puhki vähän useampikin, pääsee kuitenkin jatkaan. Näin tullaan keltaisille lipuille, pari kolme mutkaa matkaa maaliin siinä vielä Korhosella. Nyt lähtee käsistä siinä Aholan laite, Hansa pyörähtää, Soikkeli kuittaa siitä kolmospaikan itselleen. Täällä kiertää hitaasti 29 numerolla Lehtonen, pääsee siitä Hansakin jatkaa matkaa, sieltä tulee kärki jo kohti pääsuoraa ja maalia. Eli siitä C-finaalin voittoon ja nousee B-finaalin 39 numerolla Aleksi Korhonen ja toisen nauttijan numerolla 38 Teppo Puttonen. C-finaalin kolmas tänään Jussi Soikkeli. Sitten katsotaan kuka sieltä tulee C-finaalissa neljänneksi, taitaa olla 33 numerolla Aleksi Ahola. Hän on tänä vuonna C-finaalin neljäs. Vitospaikkaa siellä tarjotaan sitten Someron kalustolle, eli sehän on sitten 277 Jere Piekkala. Ja hänen perässään tulee 29 numerolla sitten Rami Lehtonen. Tuli maali. Eli todikin Jussi Kuosmanen, Mirko Kykkänen, Jere Leton, Ville Paananen ja Janne Viitikko. Mirko Kykkänen, hallitseva kartaani Kukkulainen, on vielä pelissä mukana. Ja ketkä kaksi tästä lähdöstä sinne menevät, se selviää tuolta pinaan. Kolme kierroksen jälkeen ja leikkiä ollaan. Penttilä, Korhonen ja Korhonen kärkeen. Pääseekö Penttilä? Penttilä hakee poskea siinä ja se on viisas valinta. Pystyykö pitämään kakkospaikkaa? Nyt vaan Kimmo, nyt urku suoraksi. Ja Kimmonen lähtee, Penttilä lähtee vatukkoon ja tipahtaa näin. Kakkospaikalle sinne nousee Janne Korhonen. Korhonen aavisti tilaisuuden koittaneen näin. Se on ja herralla on kolmospaikalla. Nelospaikalla siellä on Miikka Saarela. Ja sitten tulee seuraava kaksikko. Ne ovat 5-4 Pohtola, 3-4 Puttonen. Puttosen takana nousi ja 30-9 Korhonen. Ja Penttilä hän joutuu keskeyttämään.
Pian aletaan olemaan puolessa välissä ja herralla, hän on haastemiehenä, on tuossa kolmas paikalla. Ei ole tuo toinen oltu paikkaan helppo. Ja tämä tilanne, se on kärkikuljettajalle paras mahdollinen nimenomaan Aleksi Korhoselle, jota jo puhui vähän himmeimmille sijoille. Se oli Puttonen, joka siellä oli Korhonen nimittäin. Saattiin nyt tästä tilanteesta, koska kakkosen oleva kuljettaja nyt vain ja ainoastaan keskittyy Herralan takana pitämiseen, eli Korhonen Herralla. He tulevat suurella todennäköisyydellä ratkaisemaan toisen A-finaalipaikan. Ja kerta vielä pojalta Aleksi Korhonen tuonne jokalaiskuljettaja menee menojansa. Saa suoralla Korhonen Herralla. Hyvin on tasavertaista ja seuraava keskeytys on tullut. Se tulee Sami Puttoselle, eli Puttonen hän on keskeyttänyt. Ja sitten ollaan tulossa 3.9. Aleksi Korhonen ja aivan rintenä peräkkäin. Kakkoskolmoslain Korhosella lähtee Lapasesta ja Herralla nousee kakkoseksi. Ja näin kolmospaikkakin vaihtuu. Kolmospaikalle nousee Miikka Saarela. Ja näin A-finaaliin. Sinne menee tästä lähdöstä 39. Aleksi Korhonen. Aleksi tekee temput OCT-stä, PHP-stä, A-han ja 37 Niko Herrala menee A-finaaliin. Päivän 9. tänä päivänä on 246 Miikka Saarela ja nyt muuttuu tilanteen. Kilpailijalle numero 37 mustavalkoinen lippu, mustavalkoisen lipun syynä peräänajo. Ja kilpailija 37 musta lippu syynä kaksi kertaa mustavalkoinen. Hetken päästä tiedetään, kenestä tulee uusi kuninkaallinen vai onko joku näistä, jotka on sen aikaisemminkin jo saanut. Hetken päästä ollaan viisaampia, eli A-finaalissa tänään. Radalle 1, 159 Toni Ketomäki Kokemäen urheiluautoilijat Fiksus Rauma Volvolla. Rata 2, numero 285, Jussi Kuosmanen, Syvärinlahti Racing Team UA, Kuosmanen Racing Volvolla. Rata 3, numero 1, Mirko Kykkänen, Anilankosken UA:sta RKR Opelilla. Rata 4, 225, Jere Letopellon moottorikerho Vauhtivesi Fordilla. Ja näin nousuaikaa jäljellä 3 minuuttia. Sitten rata 5, 187, Ville Paananen Karstulan UA:sta Crazy Elk Racing Datsunilla. Rata 605, Janne Viitikko, Konneveden moottorikerho UA, konnekuljetus Volvolla. Radalle 7, B-finaalista nousu 39, Aleksi Korhonen, Suonenjoen UA:sta KN Metal Datsunilla. Ja radalle 8, niin ikään B-finaalista nousu numero 246, Miikka Saarela, Sastamalan autourheilijat, Roismala Racingin Volvolla. Katsotaan, mitä kautta tänne on herrasväki tullut, eli Ketomäellä puhdas sarja, 3 lähtöä, 3 lähtövoittoa. Kuismasella 3 lähtöä, 3 lähtövoittoa. Niin ikään Mirko Kykkänen, 3 lähtöä, 3 voittoa. Letopilla vähän pitempi kaava, sijoitukset 8, 2, 1, 1. Sitten Ville Paananen, 3 lähtöä, 3 tolppaa. Sama kaava, Janne Viitikko, 3 lähtöä, 3 voittoa. Sitten vähän pitemmän kaavan mukaan 39 Aleksi Korhonen, hänellä sijoitukset 1, 2, 3, 1 ja 1. Ja Miikka Saarella sijoitukset 3, 3, 2, 2 ja 2. Näin sijaan nousijatkin löytänyt jo paikalleen. Hetki vielä, niin päästään nautiskeleen tästä 37. kardanikun kun viimeistä lähdöstä, eli mihinkä huipentuu, kohta tiedetään, kuka on uusi kuninkaallinen meillä. Ja muut sijoitukset, eli 3 raastavaa ratakierrosta, Ketomäki, Kuosmanen, Kykkänen, Leto, Paananen, Viitikko, Korhonen ja Saarema. Thank you.
pelko siitä, pääseekö Miitikko kääntään kärkeen. Kyllä pääsee, sitten on ahdasta, Kuosmanen on hetken hyvällä paikalla, sitten siellä Crazy Elki veree, eli Paananen taitaa olla kakkospaikalla hetken, kunnes pyörähtää, sillä taitaa nousta Ästöstä, B-finaalista noussut Saarella kakkospaikalle, hänen perässään tulee sitten 225 numerolla Letoffi nelospaikalla on 39 numerolla Korhonen, sitten täältä tulee 285 numerolla Kuosmanen perässä on Kykkäsen Mirko, pääsee sieltä jatkoon myöskin 187 numerolla Paananen, kärjessä Viitikko menee menojaan ja sitten tulee lippuja kilpailijan numero 159 päälle ajo, eli Ketomäelle siitä Janne menee kärjessä menojaan, keltaiset liput liahuu siellä, siitä on joku keskeyttänyt takasuoralle. Näin lähtee Mirkokin kiertään sijaan, tällä kohtaa on pitäisi paikalla, kun lähtenä tulee 187 Paananen, hänen perässään 285 numerolla Kuosmanen. Viitikolla reilu kierros matkaa maaliin, kakkospaikallaan 246 numerolla Saarella, kolmospaikkaa pitää sinä vielä Letoffi, hyvin Letoffi ja haastaa sinä 39 numerolla Korhonen. Korhonen on nelospaikalla, heistä hieman jäänynä tulee Kykkänen. Nyt siellä rupeaa tulee jotain höyryä nousua viikon valusta, katsotaan siellä maaliin. Pyrvalion etumatka kestää, kun koulutko kakkospaikallaan nousi ja Saarella. Letoffi kolmantena, Korhonen siinä Letoffin perässä taas heiluu keltaiset liput siellä kakkospisteen kohdalla. Eli ohituskielto. Näin lähtee Mirko viimeiselle kierrokselle, hieman on raskas soitio kalustossa, niin ikään viimeiselle kierrokselle 187 Paananen. Viitikko on täällä jo nelospisteen kohdalla. Vähän on raskas sointi Volvossa, mutta toivottavasti kestää nyt vielä pari kierrosta. Kohta se nähdään kakkospaikallaan nousi ja Saarella. Täältä kääntelee Kuosmanen viimeistä kierrosta kohti etuperäisenä. Sieltä viimeinen mutkaskeleestä tiedetään, kuka on uusi Kardani kuningas. 37. Kardani kuningas, mutta onneksi on ollut voittaja Jari. Kakkonen tänään kattelee Aarella 339 numerolla. Korhonen neljäs on 225 numerolla Letoffi. Sitten pieni tauko, sieltä tulee Mirko ottaa sijoitukset. Tänä vuonna 6 on tänä vuonna 187 numerolla Paananen. Sitten täällä tornin takalla kiertelee 285 numero ja sehän kuuluu Jussi Kuosmaselle. Ja sitten siellä on yksi kuljettaja joutunut keskeyttäen. Näin. Nyt sitten odotellaan hetki, kun täältä tulee viimeinen auto maaliin. Hetken päästä ja pääsee siitä. Näin lähtee sieltä Janne Viitikko ja muut menestyjät. Olkaa yleisö. Nostakaa käsiä pystyyn ja taputtakaa menestyville. He tulee sieltä. He on tämän ansainneet. Siellä on kukkapuska annettu jo. Viitikon käteen, Viitikko on hallitseva Kardanin kuningas tästä eteenpäin vuoden päivät. Näin saadaan sieltä Kuosmanenkin maaliin. Näin tulee lupa lähteä sieltä kohti varikkoa, eli kättä pystyy ja tuulettakaa suosikeillenne. Eli tänään voittaja Janne Viitikko, päivän kakkonen Miikka Saarela ja päivän kolmas oli siellä 39 numerolla Aleksi Korhonen. Letoffille nelospaikka tänä vuonna, Kykkäsen Mirkolle tulee sijoitus 5, sitten sijaan kuudentena. Katso taas, kun nähdään, se täytyy olla sitten Paanasen Ville, kyllä hänen perässään tulee sitten Jussi Kuosmanen. Ja näin ollen Ketomäki on se, joka on joutunut tänne keskeyttämään, hän on tämän päivän 8. Näin rupeaa olemaan. Tämä homma on selvä tältä osin. Vielä tietysti ostotarjouksia, palkintojen jakoja. Eli nähdään tuolla vanhassa tutussa paikassa tuon lentokonehallin takapuolella. Siellä on sitten kruunajaiset ja autojen arvonnat. Nyt hetkeksi täältä hiljaisuuteen. Nöyrä kiitos omasta puolestanikin ja Lempäälän urheiluautoilijan puolesta. Kaikille talkoohenkilöille, yleisölle, kilpailijoille ja kaikille nähdään. Turvallista kotimatkaa. Kiitos. Se oli semmonen sitten tältä erältä. Ja me ruvetaan katsomaan tuonne lähtöpaikkaan. Mennään katsomaan tuonne, missä meidän auto, että kun me päästään lähteä ja kamoja kasaamaan, niin katsotaan siellä. Joo, väkeä täällä on, että kestää kotvaseen, niin kuin päästään tuonne autolle. Että on sitä aika paljon. Niin. Mutta oli kyllä kiva kisa taas kerran, että jos kaikki menee putkeen, niin ensi kesänä uudestaan sitten
sitten, mutta sit voisi ottaa jo vaunun mukaan ja olla täällä viikonloppuun. Mut katellaan tos. Päästään autolle. Joo, nyt ollaan tähän autolle päästy ja sitten pitäisi alkaa tavaroita laittaa kassaan. Jutellaan vielä muutama sana tuossa autossa. Joo niin, ollaan autossa. Mitäs herrasväki oli mieltä bileistä? Kyllä oli taas niin oli. Hyvä reis. Ihan kannatti hyvä. Tulla tänäänkin. Joo, ja tänään oli tota aktiviteetti, vaikka ihan kaikkeen kuvannut, ettei tässä kakkososassa tuu niin pitkä niin kuin se aamupäivähomma, mutta tässä iltapäivähommassa niin kyllä oli, siinä oli yritystä, niin ei kyllä annettu periksi, niin on kyllä hieno laji tää. Ja pitkä on tota ostotarjous, Joono, tuolla. Se on ihan järjittömän pitkä. Niin, on. Ja sama kun täältä nyt väkeä lähtee vaunujen kanssa ja muutenkaan, niin muittenkin kanssa, niin me ollaan puoli tuntia tässä ihmetelty ja oteltu rauhaksi siltaa, ettei väkisi ängetä tonne. Niin. Mutta katellaan tässä, mitä me saadaan aikaa, ja muistakaa Kepan talli. Sille tulee kans video, kun se kerkee editoimaan. Ja en tiedä kummalla on tää video näkymissä ennemmin, mutta kiitos, että seurasit meidän lauantai, sunnuntai tapahtumia, ja mullahan on niitä varikkotapahtumia eri filminä, niin siellä niin on Mikko Hirvosta ja Setämiesten Henkkaakin siellä, kenen kanssa jutellut, niin ei mitään, kiitos vielä, ja tärkeä juttu, muistakaa pitää itsestänne toistanne erittäin hyvää huolta, ja #eikiusita, ja moikka moi!